Oikein hyvää iltapäivää Pohjois-Pohjanmaa. Olen Teuvo Hatva Kajaanista, kaupunginhallituksen puheenjohtajana toista kautta. Tämä aamu tyrnävätilaisuuden jälkeen suuntasin Oulun yliopistolle opipäiville ja siellä ensimmäisenä tarttu keskustaa, hihasta kokoomusvaikuttaja Kainuusta ja huomenna jälkeen totesi ensimmäisenä, että toivottavasti teillä menee vaalit hyvin. Ja se kertoo paljon. Se kertoo sen, että keskusta on kuitenkin ainoa, joka on pitänyt määrätietoisesti aluepolitiikasta huolta niin Kainuusta, Pohjois-Pohjanmaasta, itäisestä Suomesta, Pohjois-Suomesta, ja sillä tiellä meidän pitää jatkaa. Itse yli 30 vuoden kokemuksen perusteella niin maa- ja metsätaloudesta, yritystoiminnasta kuin nyt viimeisen 10 vuoden ajan politiikasta olen valmis ottamaan seuraavan askeleen ja toivon pystyväni olemaan teidän äänenne arvoinen. Kiitoksia.